Kyllä. Eli voiko tämmöisen niin kuin sanoa ehkä vähän vanhankin toteamuksen siitä, että on niin kiire soutaa, että ei kerkeä perämoottoria laittaa käyntiin, niin tavallaan jos se arki ja se aika menee siihen arin pyörittämiseen, niin se ei ole pelkästään sitä, että jääkö aikaa tehdä niitä kehitystoimenpiteitä, mutta siinä ei myöskään jää niinkään välttämättä tilaa sille ajattelulle, ideoinnille ja sille, että miten pystyttäisiin katsoa eteenpäin. No just näin, ja sitten toisaalta vaikka puhuttaisiin, että asioita pitäisi tehdä toistepäin, niin sitten se, että ei pysähdytä ja aidosti niin kuin tehdä sitä muutosta, koska sen muutoksen tekeminen vie aikaa, että se 70-30 suhde muuttuu. Että Kyllä. Just näin.